Niin, se olisi Movex tässä taas terve. Tämän videon aiheena Logitech G29 ja pelikanavalle, koska pelaamiseen liittyvää. Ja tämä G29, tai mulle meni vanha, siis takuuseen. Ja nyt mulla olisi tässä uusi. Eli mullahan on jo kokemusta G29:stä ja G29:n toiminnasta ja näin päin pois. Mutta mulla on tässä nyt vaan yhdellä kameralla ja tämä on näköjään vähän liian alhaalla. Tämä. Mutta mä aukasen tästä sinetit auki ja näytän nyt uudella videolla, mitä täältä löytyy. Ja mä voin tällä videolla vähän näyttää, että mitä kun tämän uuden ratin hommaa, niin mitä tälle kannattaa niin kuin tehdä. Ja näin päin pois. Täällä on näköjään ohjetta ja näin päin pois. Sieltähän kannattaa laittaa, vaikka ottaa käyttöön tietokoneelle, niin pleikka 4 moden laittaa päälle, eikä pleikka 3. Mä en muista mikä siinä oli, mutta semmosen touhun tehdä. Sitten täällä on virtapiuhatouhuja. Näköjään pihalla päästä aurinko nyt jonkin verran, että tulee tännekin vähän valoa lisää. Mä en tiedä, täällä on joku playseatin. No, se on vaan joku härpäke. Ja sitten no, täällä on tämmönen, jos kiinnostais. Mihin se on tarkennus? Näin. Voisi olla, jos joku haluaisi tietää, tai niin kuin tarvii tietää niin sanotusti. Otetaan täältä volkimet sieltä. Sieltä suojapussukat poikas ja laitetaan takaisin sinne, mistä on tullutkin niin sanotusti. Ja täällä polkimeen alla on tämmönen, sitä saa painettua piikit ylös. Niin, piikit ylös ehdottomasti. Saa pitoa paremmin. Tää johto, näissä on aika paljonkin ylimääräistä johtoa, niin se kannattaa melkein vetää jollain vastaavalla nippusiteellä tai jollain sitten ylimääräinen pois. Jarrupoljin G29 on tosi jäykkä omasta kokemuksesta, ja niin se on myös tässä. Sille ei oikein voi sikäli mitään, mutta menee takuu, jos menee aukomaan. Hyvä, kun en mennyt aukomaan. Mullahan tosiaan löytyy jo vanhasta takaa tämä shifteri, niin tämä saa kytkettyä tähän G29. Kiinni sen ja täällä on sitten itse ratti, otetaan sekin pois suojapussukasta. Ja vanhassa ratissahan mä en tosiaankaan siis tiedä varsinaisesti, että mikä siinä oli niinku, tai niinku missä siellä oli vikaa. Varmaan jossain piirilevyssä. Sähkötouhu vikaa. Heti jos toi lootikko nyt himputtiin. Eli täällähän on tuplamoottori. Ja tuntuuko tää erilaiselta kuin se vanha? En mä tiedä. Tuolla ylhäällä on klipsu PS3 ja PS4. Se käännetään sieltä PS4-modeen. Ja täältä voisi ottaa ylimääräistä näitä NS-tarramuovia ja tämmösiä kaikkia poikes. Mutta mitä sitä suotta niitä ottamaan? Mä voisin vähän kääntää kameraa ja laitan tämän johtopuoli kuntoon. Jepulis. Ja täällähän on nämä. Nämä on niinku jostain syystä näköjään painettu tuonne sisälle. What? Joo. Tässä on nämä säätötouhut. Nämä on täällä painettuna sisällä, niin sen saa painamalla lisää sisäänpäin ja pyöräyttämällä auki. Saa ne sieltä ulos, niin saa paremmin pyöriteltyä. Ne voi olla periaatteessa näin niinku ulkona koko ajan. Mä en näe siinä niinku syytä, miksi ne pitäisi edes painaa alaha. Ja mä otan täältä auki, koska tämä on... No itse asiassa mun ei edes tarvi ottaa auki. Siellä saa olla välissä nämä jutut. Mä menisin ottaa pois, mutta ei tarvikaan. Mä siitä vähän auon vähän valmiiksi. Ja sitten voidaan mennä tänne johtopuolelle. USB-johtoonkaan ei tarvisi olla näin pitkä, mutta se on sikäli hyvä, että tuotteissa on turhan pitkä johto ennemmin kuin liian lyhyt. Kerran olen johtoa pidentänyt ja
Ei sekään nyt niin kiva ole. Sitähän voi vetää ylimääräistä tänne näin. Täällä on tällainen NS-johtokoulu täällä itse ratin sisässä, mikä on sikäli tosi fiksua. Niin tätä voi vetää tänne näin. USB-johtoa ei tosiaan tarvi olla niin pitkä, että tuo voisi olla aivan hyvä. Sitten tässä on nämä tämmöiset urat, mitä pitkin sen johdon saa menemään. Niin sinne vaan johtoa. Sitten otetaan täältä vaikka tämä vaihdekeppi. Ja vähän sama homma. Tästä nyt näkee jo näin apotteerellaan, kuinka paljon ylimääräistä tilaa, koska tää on mulla pöydällä ja itse asiassa toikin on pöydällä. Tän ei tarvi tosiaankaan olla pitkä. Tämä voi olla tosikin lyhyt tämä johto. Otetaan se tuokin syliin siitä, se vaihekeppi siihen apotteerellaan, jos se pysyy. Ja tätäkin johtoa saa pitää tänne pitkäätti. Laitetaan se vaikka tuota uraa pitkin. Reunimmasta toisesta reunasta ja sitten sille on paikka tuossa, on vaihdekepin kuvakin. Pyöritetään sitäkin tänne, rinkejä, rinkeleitä. Kaikki ylimääräiset, ei se ole sitten solmiintumassa joka paikkahan, koska ei tarvitse. Muutenkin rattia on, ei ole niin kiva. Oi vitsi, nyt tuli aika paljonkin ylimääräistä. Sitten on täällä. Ei saa vedettyä enää yhtä rinkiä. Joudutaan vähän ottaa sitä auki. Ja otetaan sitä vähän vielä lyhyemmäksi tänne näin. Itse asiassa mä voisin vetää nopeutettuna tämän kohdan. Sitten otetaan tämän polkimen johto. Polkimen voidaan laittaa tässä vaiheessa vaikka maahan. Otetaan sieltä auki toi nippusidesysteemi. No mikä onkaan. Ja kun se on nyt maassa ja se on sitten maassa silloin, kun sitä käyttää. Ja tää on pöydällä, on tässä samalla korkeudella. Niin tässäkin voi jo laittaa ylimääräisen johdon. Apauttierallaan näin ja sitten sitä voi taas täällä pyöritellä tänne. Johtokourun johdot on vähän tiellä, mutta saako se menemään sinne? Saa kun laittaa menemään. Näin. Täällä on tätä ylimääräistä johtoa nyt vähän tosiaan, mutta oikein parempaakaan paikkaa sille ei oo. Näin se menee se homma. Laitetaan tuokin nyt tonne siksi aikaa taas. Tai no ei tarvitse, se voi olla vaikka näin. Sitten se virtajohto. Ja sit on näin niinku kahdeskin osas. Taas on tällainen mötikkä kautta adapteri. Niin, otetaan täältä johdot auki. Näin. Ja tämän pituudesta taas mä en niinkään osaa sanoa. Mutta sen paikka on tuolla. Tuolla siinä on sähkön kuva ja töpselin kuva. Tässä tää toinenkin auki. Ja. Tämä voi olla vaikka aivan niin pitkä kuin vaan tavallaan se yletty, että tätä ei tarvitse tuolla pyöritelläkään mitenkään välttämättä, ellei nyt aivan niin halua. Mutta mun mielestä virtajohdon on hyvä olla vähän pidempi, koska yleensä, että jos haluaa käyttää sitä rattia vaikka muuallakin, vaikka leikkarilla välillä, niin kannattaa ottaa huomioon, että siellä sitten voi tarvita virtajohdolla enemmän pituutta.
vähän johonkin tonne piiloon. Ja sitten me voitaisiin laittaa tätä rattia paikallensa kautta kiinni. Käännetään taas tota kameraa. Nonni. Sitten voitaisiin laittaa vaikka ensimmäisenä polkimia vähän paikoillensa. Kattokaa vähän näiden johtojen kanssa, ne menee tosi helposti solmuun. Se nyt ei sikäli niin oo haittaa, mutta on se aina silti vähän haittava. Ja ei muuta kuin virtajohtoa sinne päin, minä virtaa on. Ja tuli muuten ihan pikkasen liian vähän johtoa näköjään tolle polkimille. Elikkä PRP. Nuon. Se olisi hoidettuna. Nyt pitäisi ylettyä. Ja polkimet nyt on mulla apottajalla siinä. Mä oon tavannut pistää johdon tuolta toiselta puolelle. En tiedä miksi, on ihan pikkasen tonne alle. Sitten nostetaan nämä tästä. Eiku itse asiassa pitää nostaa se kameran kuvakin. Noin. Elikkä tosiaan. Nyt vaan sitten rattia ja tätä paikoillensa. Johtoja vähän pois alta, ettei ne jää niinku sinne alle liiaksi. No, mä nyt laitan tuota nyt jo vähän hollille tuota vaihekeppiä, ettei se ole tiellä. Aina videolla tää on jotenkin paljon enemmän säätämistä. Taas olisi voinut olla vieläkin vähän enemmän tuota polkimen johtoa. Minkä paljon se poliin oikein tarvii? Okei, ottakaa sitä vähän varauksella sitten tuon polkimen johdon tarvetta, että sitä tarviikin enemmän kuin olettaa. Että sitä saa sittenkin olla sitten kerralla vähän enemmän. Sitten koitetaan laittaa vihdoin ja viimein sitä paikoillensa ja sitten pitää aukaista vähän lisää nuota. Näin ja toistakin päästä pitää aukaista, että saa mahtumaan sinne näin justiin. Ja mä tykkään laittaa bottirallaa tuohon keskelle. Sikäli nyt on niin tarkkaa, mutta sitä saa siihen puristella sikäli oikein kunnolla ja sikäli ei. Tää kattokaa vähän, ettei sinne nyt jää liiaksi niitä johtoja väliin. Ja se siinä pysyy. Ja sitten sama homma, että täällä on sitten allakin yksi tänään. Vaihdekepin kiinnityksessä. Ja sitten tässä vaiheessa, niin joo, mulla ei ole edes kone päällä. Kun on se päällä, niin pitää vaan herättää sieltä. Niin. Laitetaan sitä virtajohto tänne. Kiinni sinne. Ja sitten mä herätän tuosta ensin koneen ja laitetaan USB-johtoa kiinni. Ja ratin pitäis, joo no niin, toimii jo heti paremmin kuin vanha siis. Paloi edes noi valot tossa No mä oon tosiaan laittanut klipsun täältä ylhäältä päälle pleikka neloseen, mutta toimi noi valot. Kierroslukuvalot. Niin. Mennään nyt koneelle. No niin, nyt oltaisiin sitten koneella. Ratti on tosiaan kiinni tässä näin. Ja ensimmäinen homma. Pistätte Googleen Logitech Gaming Software. Ja täällä löytyy G29 Logitech Support. Menette sinne. Eli support.logitech.com/en. Alavia US kautta product kautta G29-driving-force. Niin pääsette tällaiselle sivulle. Painatte downloads. Ja se nyt jostain syystä vissiin jo tunnisti, että mulla on Windows 10, mutta mulla on kyllä 64-bittinen käyttöjärjestelmä. Ja sieltä download now.
mutta multa löytyy jo kyseinen softa. Täältä näin, ja se tunnisti täällä. Siinä asennusvaiheessa se ei muistaakseni edes oikein kysele mitään, mutta tässä on, että se ja sitten saatte tällaisen näkyville. Rattihan on tällä hetkellä niin kuin jäykkä, niin kuin näette, ja se palaa siitä niin kuin heti. Niin täältä saa aika usein, kun moni peli tärinäpalautuspeleissä, niin täällähän on aika hyvät asetukset jo niin kuin valmiiksi päällä. Mutta toi Farming Simulator, niin tää ratti olisi koko ajan näin jäykkä. Niin älkää koskeko herkkyyteen, älkää pakosti tuohon asteisiinkaan, vaan tämä jousipalautuksen voima. Pakosti tässä joskus tarvii painaa kuin OK, niin se muuttuu. Mutta mä en tiedä, tää on vähän jotain tällaista ihme kikkailua, että välillä tää alkaa toimia ja välillä ei. Et mä en tiedä, tää on vähän tällainen, sanotaanko ihmeellinen, jos näin voidaan sanoa. Tämä niinku välillä tuo ruksi pois ja välillä päälle ja pitää sitä käännöksissä, no ei se nyt sitten voi millään haluta toimia, mutta come on. Mutta tää on joskus tällaisilla temppuilla. Tää tunnistaa täällä myös ton vaihdekepin ja polkimet. Mennään sitten pian koittamaan vähän jossain pelissä, miten tää systeemi toimii. Mä yritän ensiksi saada tää jäykkyyden tästä pois päältä. Ja tällä lailla mä oon sen yleensä saanut. Voi koittaa myöskin näin laittaa pois päältä koko ohjelman, gaming software. Onko tää muuten mulle edes uusi versio? Mä täältä nopeaa vaan katon, missä täällä oli se päivitä. On mulla on päivitetty versio. Sitten saa koittaa päivittääkin sitten tuolta asetuksien kautta. Koitetaan me nyt saa taas. No tää on joskus justiinsa tällaista. Mä en oikein tiedä. Kertokaa ihmeessä, jos keksitte tavan, miten tämän saa niin kun. Tosiaan nyt on ainakin uusi rattikin, ettei ainakaan siitäkin, että onkin voisi tuosta ottaa tälle videolle. Tää on toi ihme pärsydemi tuosta. Wow. No nyt se on niinku virallisesti uusi. Mutta joo, vähän hassu tämä tärinäsysteemi, että millä sen saa parhaiten pois. Joskus toimii, että vaihdetaan tätä uspista pois. Laite ei havaittu, laitetaan toiseen uspipaikkaan. Noin. Laitetaan uuteen porttiin, se sieltä tunnisti heti ratin. Ja jäykkä aina vaan. Joskus herkkyyttä, mutta muistakaa se on se 50 vakiona. No. Mä en nyt ymmärrä. Tää on 50 vakiona, laitetaan se takas. Tosiaan joskus tämän saa kyllä toimimaan ja joskus ei saa sitten millään. Mutta tällä lailla mä oon yleensä tehnyt, mä oon vaan tätä vähän kiusaillut tässä ja näin. Mäpäs yritän saada tämä nyt toimivaa. Mä vaikka yritän nopeutella tätä, mä jotain teen tälle. Koitetaan laittaa sinne jotain peliä päälle. Esimerkiksi nyt Assetto Corsa. Update required. Päivitetään se peli. Ja näissä peleissähän yleensä on aika paljonkin asetuksien säätelyä vaativaa touhua. Sieltähän näkyy peli. Assetto Corsa Launcher, näin. Display capture. Miksei se muuten ottakas hetki? Pitäisi näkyä pelkän Assetto Corsan. No ei, Assetto Corsan kanssa oli se ongelma, että Game Capturella se ei toimi. No, mennään sitten Display Capturella. Elikkä mennään main menu. Options. Controls. Ja täällä sitten pitäisi olla päällä. Joo. Täällä on niinku näitä säätöjä. Täällä on nää G29 shifterille ja ilman. No shifter, jos ei teillä ole vaihekeppiä.
Ja mulla on täällä jo tallennettuna... Mihin se nyt muuten on? Tossa, joo. Padle ja H. H-shifterin tallennukset mulla on täällä. Load selected. Nyt mulla on ladattuna. Elikkä täällä voi joutua laittamaan, eli mäkin olen joutunut laittamaan tänne kaasun ja... Hetkonen, näe, että ne on invert kuitenkin. Koska jos ei ole invert, niin nyt kaasu olisi esimerkiksi koko ajan pohjassa. Ja sama joutuu jarrun kanssa, että niitä joutuu tehdä ns. Käänteisen. Ja kytkin on sama homma kaikkien polkimien kanssa. Täältä saa vähän säädettyä. Tässä on mun asetukset nyt sitten, jos joku haluaa asettokorsaa G29, niin täältä saa vähän katsottua. Ei ole niin ihmeellisyyksiä, mutta jos haluatte koittaa samoja asetuksia, niin ottakaa täältä mallia. Ei muuta kuin sitten returni ja koitetaan mennä peliin drive ja otetaan sinne joku online. Siellähän se oli. Sitten tänne laitan drift. No eihän mä osaa. Elikkä tämä peli säätää kyllä tämän jäykkyyden sitten niin kuin ns. Oikeaksi. Eli tässä pelissä se toimii helpommin ongelmitta, mut sitten justiinsa kun select a car. Aivan. Niin. Sitten kun esim. Farming Simulator, niin toi on aina vähän ongelma, että mitenkä sen saa. Mä joskus välillä saa ja joskus sen kanssa pitää takuta niinku ikuisuuksia, että sen saa toimimaan ja näin päin pois. Että... Niin. Katsotaas. Noniin, täällä on jo niinku... Tää ei esim. Näin niinku palaudu ja tää toimii. Toimii noin Tätä nyt mennä vähän riittämään. Hetkonen, miksei muuten teille näy nyt mitään? Tule muuten yhtäkkiä mieleen. Sitä niinku pelin kautta. Mitä on tämä? Mitä on tämä? Assetto Corsa, onko se toi? Noni, nyt on mainio. No tuo vissiin muistaakseni lähtee tosta toi hiiri. Koitais mennä, mä en oo pitkään aikaan ajanut nyt sitten, kun ei ollut toimimaan rattia. Missä se napis mulla oli noin, että mä näen niinku sivuille? Oho. Mulla oli jossain napissa. Tuosta sai vaihdettua kuva katsottua. Näistä mä oon laittanut, että näkee sivuille. Nyt sinne on turvallista mennä. Eihän tästä tuu yhtään mitään. On vaikka sen verran paljon aikaa. Ja sitten mä oon tavannut täältä aina säätä. Mulla on täällä aika paljon Mulla on täällä niin paljon kaikkia näitä säätöjä, kun mulla on tämä kehittäjä developer konsole. Force feedback controller. Tää on nyt muuttunut näköjään. Toi on se itse force feedback, eikö joo? Mä tapaan pitää sen jossain 40 paikkeilla. Toki se on hyvä sen tuntia, mutta... Joo, tuolta kartultakin näki aika hyvin, kun tulo aika pian jo joku. Mitä se päästään se menee? Okei, ei se ollut liian hyvä. Täällä tulee joku väärä. Okei. Nyt mennään vähän liikaa kaasua. Pitäis antaa hellemmin tuota kaasua etenkin näin NS-aluksi. Minä mulla on tuo käsijarru, onko tossa? Ei oo. Minä on käsijarru. Muistan, että mulla on tossa jossain näin ratin napeissa käsijarru, mutta ei nyt kyllä näy. Mutta niinku... Esim. Tässä pelissä niin ratti toimii näin nämä ongelmitta. Mennään yrittämään nyt saamaan se toimimaan myös muihin peleihin. Eli me nyt esimerkiksi suljettais tämä täältä. Hus pois. Toimii kyllä. Koitettu on. Yleensä mä oon tavannut tuossa. Tää on nyt muuten vähän eri. Mä en tiedä onko tää erilainen. Tämä osuus tässä. Tää on eri tekstuuria. Ratissa. No, anyways. No nyt se on niinku löysä. Mä en tiedä, joskus pitää vaan sitten koittaa tyyli eri peliä tai jotain näin. Mutta
täällä jo se palautuksen voima, niin mä oon muistaakseni tavannut pitää sitä tyliin kympis Farming Simulatorissa. Koitetaan nyt käynnistää vaikka Farming Simulatorissa. Tuli Steamissa semmoista huutoa, että tuloko videota jotain näin, mä heitän sen tuolta offline, niin sitten on Steamia ja Farming Simulator 17. Vähän tuo automaattitarkennus on siinä vissiin pomppinut. Valitan. En huomannut, en ole katsonut. Mennään koittamaan vähän johonkin uittolamappiin täältä vaan. Johonkin ihmeen uittolamappiin. En kanssa tiedä, mikä tämäkin oikein. Näin. Ja no nyt on esimerkiksi ratti on niin. Mennäänpäs koittaa niitä nappia. Enteristä päälle. Ja toimii ratin napeista vihdoinkin. Nyt tää niinku voisi olla miellyttävämpää. Ja Gearbox-modi, jos mä oikeasti saisin ne asetukset kuntoon, niin olisi kyllä sikäli aika nättiä päästä menemään. Ja tää, edelleenkin tää valkoinen ei ole jaossa. Mutta täältä nyt saisi vaan niinku päästään menemään, että joo, ei, tiedän kyllä, ettei näin mennä, mutta mä nyt vähän esimerkkinä näitä. Ja Diarsoneja täällä on näköjään aika paljon, niin kuin näette, mä käännän tässä aika paljon, eikä mene mihinkään. Sitähän saa säädettyä taas sitten pelin asetuksissa. Itse asiassa saako sen täältä? Game settings. Ei, kyllä se pitää mennä quit game, pitää mennä menuhun. Ei taaskaan muuten tullut katsottua, näkyykö se teille, voi että. Ja täällä pitää mennä sitten tänne ja laittaa. Nämä Deadsonet on aina joku 14. Mä tykkään laittaa ne tonne 2%. Se on ihan pikkainen Deadsone, on aina hyvä. Se on oikeastikin sitä Deadsonea siinä ihan pikkasen, niin ne sinne täppää kaikki kakkosen ja tallennetahan. Niin. Kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Tosiaan semmoista. Mä en tosiaan tiedä, mitenkä sen saa sen ohjauspyörän tämän touhun nyt oikein näin muuten. Tämähän on näin niinku 50 vakiona ja nyt sen pitäisi olla taas jäykempi, mutta se ei päivity. Voitte toki antaa vihjeitä mulle, mitenkä sen saa. Mä en osaa. Metsi kiittää ja kuittaa. Hei, me nähdään ensi videossa ja missä ikinä nähdäänkään. Se olisi moikka, moi, morjes, Jos haluat jatkossakin nähdä multa videota, niin paina tilaa ja ilmoitukset päälle soittokellon kuvasta. Tulee aina ilmoitus kännykkään, kun on uusi video julki.